tässä, että mitenkäs nyt sitten... Että se ei liity niin kuin näihin nykyisiin vallankumouksiin. Niin, tässä on kysytty, kuinka paljon keskiverto hyvä saavat naapurimaistamme, mutta antaa olla. Mutta minä haluan, ja he eivät työtä tee mitenkään niin kuin ilmaiseksi. Ilman muuta me annetaan palvelurahat heille. He tekee hyvän työn ja auttaa ja tekee kaiken. Se on hirveän ystävällinen ja se kuuluu Lähi-idässä, että annetaan. Mutta se, että he ei ole kuitenkaan niin kuin niitä kaikkein köyhimpiä. Köyhempi kansa on jossain muualla. Vielä kerron yhden esimerkin köyhyydestä. Ammanissa... Ihan hieno näkö ala. The biblical name Arnon, Arabic Museum. Eli tässä on Arnonin joki, joka laskee tuonne alas. Ja eli sinne kuolleeseen mereen pyymikädessä. No niin, tehdään, että tuossa pesältä jatketaan sitten näiden lampaiden rauhallisuuden. Ja toisaalta neljänneksi se on myöskin rauhaton niin kauan kuin sillä on tarve etsiä ruokaa tai juomaa. Paimenen on siis poistettava nämä kolme muutakin rauhattomuuden aiheuttaja ennen kuin lammas voi käydä lepäämään. Ja nyt siis David tuossa psalmissaan kirjoittaa, että hän käy lepäämään vieläpä vetten ääreen ja vihreille niityille. Se kertoo siis siitä, että paimen on huolehtanut tästä kaikesta lampaittensa edestä. Siksi lampaan ei tarvitse pelätä. Paimen on käynyt otteluun petojen kanssa, jotka uhkaavat lampaitten turvallisuutta. Jeesus Kristus haastoi mittelön itse kuolemankin. Ja omalla kuolemallanne ylösnousemuksellaan voitti sen. Ja niin toi meidän levon myös suhteessa siihen viholliseen. Jeesushan ylösnousemisellaan voitti myöskin paholaisen ja synnin mahdin. Nekään eivät voi enää kadottaa hyvän paimenen seuraan nostettua ihmistä. Siinä seurassa voi todellakin levätä kaikessa rauhassa mitään pelkäämättä. Täytyy kertoa teille, että ei me yleensä tuoda turisteja tähän kanjoniin, mutta teidän ryhmä tuoti. Oliko tämä hyvä juttu vai ei? Oli! Nimittäin eilen katsottiin, meillä on nyt semmoinen niin kuin enemmän aikaa. Josko se me tehdään niin, että käydään Madaban, Nebo, otetaan Petraa ja vielä Petra samana päivänä. Mutta tänään me ei mennä Petraan, me mennään vasta huomenna Petraan, että tänään jää pikkasen enemmän aikaa. Ja olisi voitu mennä kerrankin ristiretkeläislinnoituksia, mutta niitähän linnoituksiahan on joka paikassa, tulkaa vaikka Savonlinnaan. Mutta tällaisia suuria laaksoja, kanjoneita ei ole joka paikassa. Että mä en ole itsekään täällä koskaan käynyt. Ihan mukava kokemus, mutta se vaan, että vähän se päätä pyörittää ja väsyttää ja huippaa sitten, kun mennään ylös alas. Ilmanpaine muuttuu.
siellä täällä näkyy tässä teidän laitos, niin kuin tuossa nyt just vasemmalla Kinsteri.